Nyt mä esittelen sulle mun kämpää. Pau! Ekana etuterassi. Ja ensimmäinen grilli. Pa! Puu! Paa! En oo kyllä kertaakaan vielä käyttänyt. Eteenpäin. Sitten varasto. Puu! Paa! Kesä kuumimmillaan. Mennään sisälle. Pau! Etene. Kengät. Lätsät. Ja niinku huomaatte, lätsiä aivan liian vähän. Tankki lisää. Hei, mennään eteenpäin. No niin, siinä oli meikä etene. Ja hei, konehuoneesta löytyy vaimo. Minnit on kylässä, mut hei, vaimo on täällä. Vaimo näköjään innostui siivoamaan, joten annetaan työrauha. Jatketaan matkaa. Follow me. Seuraavaksi mennään tsekkaamaan meidän työhuone. Siellä mä yleensä striimailen. Eiks tää osaa treenaa rauhassa? Hei, sori. Mennään myöhemmin. Tsekkaa se eteenpäin. Seuraavaksi tsekataan mun suihku- ja saunaosasto. Follow me. Mä kerron teille yhden salaisuuden. Tässä suihkussahan mä tykkään vetää Stefloneiden biisejä sillä lailla. Ei Larvina, ei toi meidän biisi. Ai ei, no sitten voitte lähteä menemään. Siinä oli mun suihku- ja saunaosasto. Paljonko mitä ovilukkoa lähtiessä? Vaikka. Defronit ei kai digannu näistä mun saunaplehoista. Kukaanhan ei ole mestari syntyessä, mutta onneksi on vaikka puttikriini, niin voi vähän treenailla samalla kun tekee toimitusta. Swag! Mut muuten ihan perus vessa. Yks pis pitää mainita, niin meikä ei oo enää käyttänyt satasen vessapaperin, siitä tulee ihan älytön ihottuma. Mut tää toimitus tarvii nyt tehdä loppuun, hei, paitsi dörtsin posseen. Älkää menkö tonne ihan heti. Mennään eteenpäin. No, nyt ootte nähnyt mun spa-osaston ja mitä mä teen vessassa. Hei, siirrytään keittiön puoleen. Mummi! Mitä sä täällä teet? Kulta, mä leivoin sulle pullaa. Ihana mummi, mutta tota hei, me kuvataan tässä YouTube-video. Ja mä tiedän, että haluatte nähdä mun jääkaapin. Jääkaappi. Tadaa! Wow! Siinä oli keittiö, seuraavaksi otetaan olohuone. Pappa poikki hetkeksi. Siinä oli pikku kämmi käynyt. Tosiaan olkkari. Tässä mä tykkään välillä ottaa iisisti. Tai sitten vaan chika Netflix. Joo, onhan se vähän snadi. 75 tuumaa, tiedän. Mä oon tilannut jo isomman. Pau! Nyt ootte nähnyt koko kämpä sisältä. Enää puuttuu takapiha, mistä meikän löytyy porealas. Follow me! Hei, mitä sä jumitat? Lihat löytyy täältä.
kaveri jäi sinne lihoja tsiikalle. Lihat on täällä. Tänään syödään näköjään ripsejä. Kohta päästään syömään, mutta sitä ennen tulkaa tsiikaa meidän takapihaan. Salarakas täällä. Hei, se ei ole iso, se on aika pieni, mutta sitä mä kuulen usein. Hei, tässä on meidän leluja. Siinä on kauppakassi. Siviiliauto. Ja totta kai vesietti. Kiva kun kävitte kylässä, että olette nyt nähnyt mun kämpä. Se ei ole aika lähteä, mä aletaan bilettää. Nähdään. We'll be right back.